You are magnificent. Yes. You. You are a divine masterpiece. I'm still talking to you. You are a marvelous invention. A cosmic being. A being of light. A miracle. Yes, you are. You're beautiful. That's true. It's all right. Here comes the sun. Here comes the sun soon. It's all right. Sun, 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 here we come. Sun, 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 here we come. Toisinaan ihminen pyykkää. Taktiikka, kun ottaa pyykit pois pyykkikoneesta, niin siinä samalla laittaa ne niin siihen pyykkikorin reunoille. Tälleen sukat. Nyt niissä ei ole mitään. Ylimääräistä, mitä sieltä koneessa olisi saattanut niin kuin hiuksia sellaista. Ja ne voi vaan suoraan asettaa tuo. Ne on suoristettu jo. Tässä näin. Lisälinssit luokan ja huuhtelen ne. En tiedä miksi ne pitää huudella, mutta ne pitää huudella. Kyseenalaista, mutta huuhtelen. Täällä oli kaurapuro aiemmin, että siksi täällä on vähän tällaista mömmöä. Siellä on linssit. Näitä mä ajattelin vähän katsoa, olisiko täällä jotain kiiltokuvia tai muita, mitä vois laittaa tämmöseen. Tää on yksi lahja. Tää on semmonen yksi tarina. Mietittäis nyt semmosia keijuaiheisia, metsäaiheisia kiiltokuvia. Tosi lentäviä. Perhonenkin olisi. Ehkä sekin. Back in a bit. Okay.
Did you come back feeling refreshed at all? The time I was there, I got like shots. Right. Like, I think that was really good. Just like a change of scene. Niin nättiä. Siellä oli jo laventeliöljy ja ruusun terälehdet viimeistelee sitten, kun ne on vähän jäähtynyt. Drops on roses.